Jahtiköksän työpöydällä on tällä kertaa tuollainen aika mielenkiintoisen näköinen hirvenfile kurpitsa asetelma. Sille varmasti vielä tehdään jotakin. Mitä sille tehdään? No niin, eli me saatiin tämmöinen hirven sisäfile. Aika nuoren yksilön, niin kuin koostakin varmaan näkee. Ja ajattelin, että me voitaisiin se grillata. Sitten me tehdään tätä myskikurpitsa ja pahdetaan uunissa. Ja sitten vielä grillin kautta myös sekin. Ja saadaan siitä kiva lisäke. Mutta nyt soosin ystävää huolestuttaa, ei ole mainittu kastiketta ollenkaan. Kyllä me teemme tähän hyvän kastikkeen. Laitamme siihen vähän katajanmarjaa, pihlajanmarjaa. Mulla on semmoinen mainio pihlajanmarja siirappi tuolla tehtynä. Mitä tehdään ensimmäisenä? No, lähdetäänpäs näistä kurpitsoista liikkeelle. Eli kurpitsat vaan puoliksi. Tämähän onkin aika tiukkaa tavaraa. Se on se aromipesä varmaan. Se on nyt aromipesä ja siellähän nämä muuten valkosipulit kypsyy sitten mainioiksi. No, täältähän meiltä löytyy vielä puutarhan viimeisiä timjamirippeitä. Noin. Nämä on uuni valmiit 160 astetta ja pidetään ne nyt siellä sitten puoli tuntia ensi alkuun ja katsotaan miltä se näyttää. Tuommoinen on hyvä koko. Pikkusen nyrkillä käsittelemme sitä, niin saadaan siihen vähän saadaan se muokattua tämmöiseksi kivaksi pihvin muotoiseksi. No todella. Noin. Sitten me tehdään niin Olli, että pistässä suolat ja pippurit niihin. Joo. Ja mehän lähdetään grillailemaan. Hiilet on komiasti kuumana. Ja siihenkö nyt sitten vaan niin sanotusti pihviä? Olepa hyvä, joo. Kyllä, siitä nostelet. Parillakin on kuumentunut aika. Joo, kovalle lämmölle. Sitten meillähän oli täällä nämä kurpitsat. Niin mä luulen, että jos me laitettais ne kurpitsat tuohon isommalle ritilälle, käännetään, että lähtee tuo ylimääräinen öljy tuolta sisältä pois. Joo, aromipesät ylimpäin, alaspäin. Saadaan niihin sitten myös semmonen hiiligrillin aromi. Aivan. No, nyt on vielä toiselle puolelle ottaa väriä ja sitten me nostellaan ne Olli pois tähän pakkiin. Sitten me laitetaan ne vähän vetäytymään. Elikkä kyllä ne mukavasti yrittää tarttua tuohon parillaan, mutta ei vakavasti. Kivasti se liha sitten vielä jälkikypsyy siinä. Mitäs ne kurpitsat näyttää? Olisiko ne hyvät? Kyllä on. Näyttävät hyvältä. Näyttävät hyvältä. Kurpitsat kyytiin. Kurpitsat siihen eteenpäin. Jahas, nyt sitten hirviannoksen teko. Sitten mä luulen vaan, että filet leikataan. Niin, pidetään silleen poikkisyin. Tää noja menee pihvinäkin, mutta mua kyllä kiinnostaa nähdä, että niin, mikä on se lopputulos. Oi. Sitten me tehdäänkin semmonen, että me kuorimme tämän myskikurpitsan ihan tälleen ronskisti käsin. Järkyttävää, mutta jahtiköksessä syntyi taas täydellinen annos.